Mä sanon G4. On osuma. Miltä se maistu? Tervetuloa pelaamaan laivan upotusta. Meillä on täällä tämmönen setuppi kasassa, missä minä ja Ville molemmat laitetaan meidän omat alukset tänne pelilaudalle. Ja mä yritän arvata, missä Villen alukset on, ja Ville yrittää arvata, missä mun alukset on. Jokaisella ruudulla löytyy tämmönen mystinen shotti. Jos Ville saa osuman, mä joudun juomaan sen. Se, kenen shotit on juotu, eli kaikki laivat on upotettu, häviää. Ja jos sä haluat pelata laivan upotusta, niin se onnistuu kätevästi kotisohvalta tai tietokoneelta käsin. Nimittäin tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä World of Warshipsin kanssa. World of Warships on jättimäinen online-pohjainen laivan upotus sota-aluspeli, jota sä voit pelata nyt heti täysin ilmaiseksi. Rekisteröidy videokuvauksessa olevasta linkistä nyt ja pääset pelailemaan hullun starterpackin avulla, jonka arvo on yli 25 euroa. Sillä saa muun muassa pelin sisäistä ilmaista valuuttaa, jota sä voit käyttää ostaaksesi jotain premium sota-aluksia ja upgradeataksesi sun pataljoonaa. Mukana tulee myös nelostasoksi levutettu sota-alus ja kutoslevelin komentaja. Näillä pääsee hyvin alkuun. Ne spottas meidät. Sieltä ruvetaan tykittämään jo nyt. Ja koska World of Warships on massiivinen verkkopeli, niin sä voit myös kutsua kaikki sun kaverit mukaan online-seikkailuihin, joko muita pelaajia vastaan tai tekoälyä vastaan, jossa sä pystyt sitten harjoittelemaan omaan tahtiin ja levuttamaan sun laivuetta. Oh no, laiva on tulessa. Tästä pelistä löytyy historiallisia laivamalleja jopa yli 650. Tosiaan hyödyntämällä tota linkkiä tuon videokuvauksessa, kuten minäkin tein, niin me saatiin tänne ihan älytön määrä valuuttaa, millä me voidaan ostaa meille uusia aluksia. Boom. Ja kaikki nämä alukset tässä pelissä, nämä on mallinnettu ihan oikeista, olemassa olevista laiva-blueprinteistä. Come on! Sieltä saatiin ensimmäinen tuho. Ai vitsi, miten tyydyttävä. Kattokaas tätä, minkä mä just lähetin tästä. Herra jumala! World of Warships tarjoaa älyttömän määrä erilaisia pelimuotoja, ja täältä löytyy kaikille jotakin. Okei, ollaanko me valmiita? Lähdetään sijoittelemaan näitä nyt tänne. Me pelataan nyt siis kolmella aluksella. Löytyy yksi, missä on 4, sitten on 3 ja sitten on yksi tämmönen 2 shotin alus. Eikä saa laittaa vierekkään. Sivut ei saa koskea toisiin. Mut kulmat saa koskea. Kulmat saa. Mä kuuntelen tätä suhinaa ja mä tunnen, kun tää pöytä tärisee, Ville. Mihin sä laitat niitä? Koko pöytä itseasiassa heiluu. Et nyt kattele tänne, että mitä mä täällä asen. En mä siitä yli. Mä koitan vaan psykologisesti analysoida sitä, että mihin sä et niinku oikein ammu. Sitten kupit vielä vähän päälle. Joo. Me ei siis tiedetä, mitä näissä on. Nämä on meille valmistellut Jesse. Tässä meidän edessä on myös taulu, mistä voi merkata niitä huteja ja osumia. Mä oon valmis. Saanko mä aloittaa? Saat aloittaa. Mä sanon Bertha 3. Bertha 3 ohi. Mä sanon G3. Otanko punaisen tussin? Ota vaan. Osuma. Okei. Okay. Mä laitan silmät kiinni, kun mä juon tän, niin mä en tiedä, mitä täältä tulee. Mitä siellä on? Miltä se maistuu? Mikä siinä numero on siinä kupissa? En mä kerro. Ja kyllä sä voit kertoa. En mä kerro. G2. Ohi. Mä ajattelin, että sulla olisi semmonen taktiikka, että sä sanot ne sun paikat ja yrität arvotella. Okei, okay, mä sanon G4. Onko osuma? On osuma. Joo. No. Miltä se maistu? Oliko paha? Mitä? Mitä Jesse on näihin oikein? Kyllä sä nyt voit sanoa sen numeron, mitä sulla on tullut, koska en mäkään tiedä. 3. Sulla on tullut 3. 3 ja 2. Okei. Okay. 3 oli tosi paha. Oikeesti oli paha. Millä tavalla? Mä tiedän, mun on vaikea kuvailla tätä. Siis tää on vähän niinku kello 3.25 ja tulee pilkkubaarissa ja joku tuo sun eteen jotain. Tää on sellainen. Sä et tarvis enää yhtään enempää. Tää on semmonen. Mulla peittää päässä, Ville. Okei. Okay. Okay. Sulla on D6. Ohi. Daddy 6. Ohi, lopeta. Ohi meni. No sitten vielä G5. Ohi. Pitääkö sanoa, että uppos? Pitää sit sanoa, kun se osui ja niin. Uppos. No niin. Niin mäkin ajattelin. Mulla on vielä paha olo tosta. Okei, okay, no sit kokeillaan tämmöstä kuin H niin kuin hertta ja numero on 7. Ohi. Ohi? Ohi, ohi. Täh? Sitten vielä G2. Ja sehän osui ja uppos. Osui ja uppos. Mä kippaan tän mun aluksen. Hyvä startti meitsille, hyvä startti. Hyi helvet! Nyt oli paha. Oliko? Pahenee vaan. Koitapa nyt osua. A8. Ohi. Mitä?
Jaaha, sulla on nyt siellä yksi upon. Yksi upon, mulla on vielä kaksi paattia. Mä nyt tinglee nyt. Sulla on C6. Ei oo. Ohi. Sanoit tulee huh. Mä sanon jokaisen huh, älä tartu tohon. Huh, okei, okay, selvä. Sulla on C1. Ohi. Mä sanon C5. Ohi. A5 osu. Yes. No niin, muistasivat kiikuotat sen. Tässä on nelonen. Sä et juonut nelosta. En oo juonut nelosta. Mä en kato. Joo. Mä pidän silmät auki. Mä katon, kun sä nautit. Tää oli hyvä. Ai. Tää oli joku inkiväärisotti tai joku. On no, hyvä suburo. Katsotaan B7. Osuko? Lopeta. Osuko? Osuu. Sä paljastit Eetu, kun sä olit silleen huh. Tää on numero 8. Mitä hittoa tää on? Oliko paha? Ei, tää oli itse asiassa aika miellyttävä, mutta mulla ei mitään hajua mitä tää on, jonka takia on tosi ahdistavaa. Mä sanon B5. Osu. Ja mä luen sua. Ja uppos. Oho. Okei, mä teen tommosen jonkun neljällä, että se on uponnut. Let's go, mä saan upotettua Villeltä yhden. No niin, mikäs numero siinä? Täällä on 8. Vedit sä 8? Mä vedin äsken 8. Hyi hitto, on tää nyt aika... Mä en tiedä mitä toi oli. Mä en todellakaan tiedä mitä toi oli. Tässä on jotain kermaa ja jotain jaffaa tai jotain ihmeellistä. Niin muuten oli ehkä joku tommonen... Siis joku semmonen makee, joku juoma sekoitettuna johonkin tosi semmoiseen kermaseen juttuun. Mm. Oli tää nyt vähän ällöttävä systeemi. Tämähän on sitten C7. Ei oo, ohi. Oho. Villellä on. Mulla on jo täällä vihreä tussi, että mä merkkaan osuman nyt, mitä mä tiedän, että Villellä on D2. David 2. Ohi. He. No sitten Bertta 6. Ohi. No miten sä oot sen nyt laittanut? Ärsyttävää. Mm-hmm. Niin on. E5. Ohi. No siis sulla on tossa nyt A7. Eiku, joo, A7. Osu ja uppos. Noniin. Ei tää voi olla näin nopeasti ohi. Mulla on enää se yksi isoin sieltä. Ja mä tiedän tismalleen missä se on. Shotti numero 7. Sä oot saanut vaan hyviä. Niin on. Osuja uppos tosiaan. Nyt kun mä tiedän, missä noin sun kaksi edellistä on ollut, niin tää on tosi helppo jotenkin päätellä. F8, Ville. Nyt stop jappingin ja anna mulle osuma. F8. Vai? F8. Oi. Lopeta. Sulla on tossa A-D-sektorilla nyt jossain. Ehkä E-sektorillakin voi olla. Miksi et saa kokeilu H8? Se on niinku most obvious. Ei se nyt. Aina pitää lähteä nurkista. Ai sulla on sellainen taku. Sillä mäkin sulta kysyin sitä A8. Mut mä sanon, kun sä tolleen vielä sanoit, että se kuulot siltä, että mä olin oikeassa, koska tää heti koitit saada mua johonkin toiseen suuntaan. Joten C3. Ohi. Sä oot ihan kuistilla. Sä luulet, kauhean oli silleen niinku henkselien paukutus. Mä en tiedä. Mm-hmm. Tää on tosi helppo, kun mä oon kaks upottanut. Sulla on Gideon, eli Galilei, eli G4. G4 ohi menty. Täh? Onko Filillä oikeesti ne edes tuo taululla noin alukset? Tiiä. Kokeillaan sitten tommosta D2. Ohi. Mä mietin mitä paikkoja mä en oo vielä koskenut. Kokeillaan Bertta 7. Ohi. Täh? Mä oon nyt niinku kaikunluodannut tän koko. Ootko? Mä oon kaikunluodannut koko paikan. Kokeillaan tommonen A3. Ihan ohi. Ihan ohi. E3. Näyttää siltä, että osuu. Löytyyhän sieltä jotain. E3 osuu. No niin, otappa sieltä shöttiä, mutta mikä shotti Villeltä löytyy? Onko nyt niitä pahoja? Ykkönen. Mun vatsassa vielä jyllää. Oikeesti jylläkö? Joo, koska on niin paljon kaikkea, mä joudun niin paljon. Mitä se oli? Hyi. Mitä tää on? Ihan siis todella vasten mielestä oli. Okei, sun vuoro. No lähdetään nyt vähän eri suuntaan. Kokeillaan F7. Oi. E2. Ohi. Kokeillaan tommosta B4.
Osu. Yes. Yes. Mä luen sua kuin avointa kirjaa. Mä arvasin, että se on jossain tuolla. Koska mä päättelin nää sun tavallaan, missä nää sun kaksi muuta oli. Niin mulle tuli semmonen fiilis, että se on jossain tuolla yläkulmassa. Kutonen on seuraava shotti. Ei tuu hyvästi. Tää oli hyvä. Tuntuu terveelliseltä. Okei. Okay. Ei haittaa yhtä. Mm-mm. D3. D3 osu. Mitäs sieltä nyt löytyy? Vitonen. Mitäs täällä nyt on? Suimistelee. Tää on sulle loppua. Joo, kaikki brain blaster. Elä nyt feikkaa. En feikkaa. Oi, se oli noin paljon. Oi vitsi, tää tulee närästä. Tää oli, no. Se oli jotain sitruunamehua tai jotain. B3. Osuu. Osuuhan se. Shotti numero 9. Miltä se maistuu? Mä en sanonut mitä. Mitä? Oliko se hyvä vai paha? Mä oon todella hämmentynyt. Siis se oli öljyä. Mä en tiedä mitä öljyä toi oli. Mä tiedän, pitäisikö tuota juoda edes. Ei varmaan. Toi on just sellaista öljyä, mitä sä et juo, vaan tota siirrotaan sitten niihin todella strategisiin paikkoihin, kun lähdetään jonnekin Marsille yms. Tää jotain baby oili. Siis joo. Tota laitetaan, kun halutaan jostain syystä ruskettua tosi paljon. Mä en tiedä, miksi mä johin sitä. F3. Osu. Eikä uponnut vieläkään. Ei uponnut. Täällä on nyt se kakkonen. Tää oli vissiin paha. Taisi olla muuten aika paha. Tämän tyyliin. Oliko sitten ihan ekojen joukossa? Joo. Tämähän on hyvä. Ah. Tää on jotain siis Mariannen makusta. Se oli ihan hyvä. Voi jumpe. Mä arvasin. Mittukaakaan. Niin oli. Voi vittu. Sun varo. Bertta kakkonen. Osuu. Mä oon muuten hävinnyt tän pelin. Niin on. Valitettavasti. Numero 4. Inkivääri. Nyt tuli se inkivääri. Ihan terve. Tasapainottaa, kun mä vedin sen mun baby oilin tossa äsken. Joo, joo. Kumpi? Mitä luulette? Chat? Kumpi se on? Chat. G, niin kuin Gideon, Galilei-koira, vai C, niin kuin... Niin, mikäs Celsius? Mun tuli vaan kauhean rumiin sanoin, niin mä joudun olemaan hiljaa. Niin kuin C-stä mieleen. No kokeillaan sitä G3. G3. G3 on ohi. Lopet. Valitan. Lopet. Olisiko se sit, kun se etsä tonne, sulla on yksi jo tuolla reunassa, niin sä et ole yhtä laittanut enää reunaan kiinni. Musta tuntuu. Että sä oot pistänyt sen Bertta vitoseen. Mhm, osui ja uppus. Näin. Mä en uskalla ikinä laittaa reunaa kiinni, muuta kuin ehkä yhden. Sulla on yksi nyt. Mulla on yksi nimenomaan. Tää viimeinen shotti, vitonen. Mä oon ulkona pelistä. Tää oli se Villen mielestä jotenkin tosi paha. Aa, niin olikin muuten. Joo, tää taisi olla aika... Ei tule aika paha. Eikö se ole aika tuju? Huono peli. Tämä oli sun idea. Sulla oli C3, sit se olisi uponnut. C3 oli uponnut, joo. Joo. Mut mikä sun seuraava olisi ollut? Mulla on tossa E-rivillä. Ei joo, E678. Just näin. Joo. Tää on tälle helppo, kun vielä kertonen, niin mä olisin tiennyt ne oikeesti. Tää loppui yllättävän nopeasti. Sähän ammuit ihan siis tosi läheltä tota mun yhtä. No niin, laita tohon noin shotit. Mä juon ne sunkin pois sieltä. Tuleeksi vasta. Mä haluaisin, että sä maistaa sitä yhtä, koska se oli niin hullu. Mikä hullu? Se aamuyö juoma. Se on Villen eri. Ai se on, okei. Okay. Mikä se on Villen? Alkoholi. Oliks mulla alkoholia siinä? Mä mietinkin, että miksi mun tuntuu vatsassa. Haluatko se Ville maistaa sitä alkoholitot versiota? No okei, vanna. Oliks Villellä niinku alkoholiton kiinni? Onko se niin paha? Aika laime. Ai se on laime. Mitäs tää 7 oli? Tää oli joku siipikastike. Oli muuten vähän 0/5 ottaa tämmönen etikkainen, vähän tulinen närispommi tohon. Mutta otetaan nyt sitten. Mä hävisin ja I'll take it. Ja vielä, onko sulla vielä yksi? Kaksi. Sitten on 9. Tää oli tätä öljyä. Rypsiöljyä. Kuin terveellistä tai juoda kaksi tämmöistä. Vedä. Anna mennä. On ihan hyvä. Tuo liukasta. Kutonen. Mikä hemmetti tää kutonen oli? Tää oli se joku hyvä. Joku smoothie. Kiitos Ville laivaupotuspelistä. Ei ollut kivaa.
Pelataanko tätä joskus vielä uudestaan vielä pahemmilla täytteillä? Joo, siis joku extreme versio pitäisi tehdä. Tää oli hauskaa, koska tää oli niin kuumottavaa. Joten katsojat, rakkaat, jos te haluatte nähdä lisää laivan opotusta, niin laittakaa videon kuvauksessa olevan linkin taakse ehdotuksia, miten näissä kupeissa voisi tulevaisuudessa olla. Sieltä samasta paikasta myös löytyy linkki World of Warshipsiin, josta saat yli 25 euroa arvoisen aloituspäkin ja samalla tuet kanava. Jättäkää ihmeen sydänpeukku videolle, jos tykkäsitte. Tilatkaa meidän molempien kanavat ja nähdään taas ensi kerralla. Se on moro! Moro!